Tervetuloa oppipoikani, tai oppipojat, ja tervetuloa oppitunneilleni. Hei, kuka sinä muuten olet? Hei, ollaanko me muuten tavattu aikaisin? Paino paikalle! Paino paikalle! Oi, oi, älä kiisty, hyvä ihminen. Hei, ollaanko me muuten tavattu aikaisemmin? Oi, että toi muuten sattui nyt. Hei, ollaanko me muuten serkkuja toisillemme? Hei, terve. Painokaa helvettiin kaikki, joka ikinen. Ei teistä ole mihinkään, minä menen lentämään. Eikö mulla olekin hieno eläin mulle? Ja kato, mikäs mullakin on tuossa takana. Kato, tuommoinen käärme oikein. Kato. Hyi, että se on muuten ruman näköinen. Mitä sä tulit jo? Joo, ei ne oikein osanneet tota noin niin. Nyt mulle muuten perkele riitti, että nyt tehdään sotasuunnitelma, niin oppipoikki ei ne oikein osanneet. Siis eivät osanneet! Mitä ihmettä? Kotkotkot! Me tehdään sotasuunnitelma! Joo, me tehdäänkin sotasuunnitelma justiinsa. Ei tästä muuten mitään tule. Nyt ei muuta kuin kyniä ja papereita esille, niin tehdään suunnitelmia vähän. Tää ei muuten vetele näin. Okei, minä käyn hakee paperia kynnää. Ootapas siinä. Joo, ootetaan. Minäkin tuon mukaan. No ei nyt mitään eläitä tarvita, yhden paperia. Hohoja, eikö olisi ollut kivaa tulla retkelle tänne, oho, hupsista, Paavo Kalliolle. Joo, oli muuten tosi kivaa, että nyt voidaan grillata makkaraa, eikä kukkaa, edes kukkaa eläin, eikä tommonen luurangon näköinen äijä tuu häiritsee meitä. Vai niin? Vai ettei tuu häiritsemään, okei. Okay. Käydäänpäs vähän juttu sillä. Mitäs muuten tehdään? No, kidnapataan ja pannaan ne selliin. Mutta nehän soittaa poliisille ja me joudutaan kiinni. Olkoon, minä maksan sakot. Ei siinä varmaan mitään haittaa, että vaikka me vähän kidnapataan. Ollaan me katsottu sentään amerikkalaisia elokuviakin. Okei, mennään vaan. Apua! Ei! Retki pilalla! Missä ne idiotit oikein viipyy? Kop kop! Jaha! Kuka siellä? Kuka tulee? Me löydettiin vähän saalista. Jaha! Täällä on vanhoja tuttuja. Hei hetki, onks sä se opettaja sieltä Kiinasta? Olen minä. Ja mekin navattiin sut teidät tämän takia, että kun te ette osanneet mitään. Miksei mukaan? Te pelleilitte koko ajan siellä. No ihan oikeesti. Ei me mitään pelleet. No pelleitiin ihan takuun. No niin, ja pannaan nämä posseen näin, niin oppivat sentään olevaa. Kuukaudeksi ainakin, okei. Nyt mennään poseen ja ollaan sillä ainakin 2 kuukautta, selvä! Missä poseessa me nyt mukaan ollaan? En mä tiedä yhtään. Hei, ketä te muuten ootte? Ootteko te niitä poliiseja? Ei me olla poliiseja, me ollaan täällä teitä suojelmassa, että te ette pääse pois täältä vankilasta. Jos te poistutte, niin nämä tulee teidän täällä elämässä selän takana, että menee, tulee kimppuun. Me halutaan pois täältä. Johan yksi kuoli. Me mennään karkuun. Napätkää ne. Napätkää ne. Idiotit. Kuristuskää. No niin.